Mitä varhaiskasvatuksessa tehdään? Varhaiskasvatuksen toimintaa ohjaa varhaiskasvatussuunnitelma. Toiminta ja opetus perustuvat leikkiin. Leikki on tärkeää lapsen hyvinvoinnille ja oppimiselle. Leikissä ja päivän erilaisissa tilanteissa lapsi oppii samanaikaisesti esimerkiksi suomen kieltä, liikuntaa ja musiikkia. On tärkeää, että lapsi osallistuu säännöllisesti varhaiskasvatukseen saadakseen monipuolisia oppimiskokemuksia. Henkilöstö suunnittelee leikit ja päivän muut tilanteet niin, että ne edistävät lapsen oppimista. Lapset oppivat yhdessä muiden kanssa. Samalla he harjoittelevat toimimaan yhdessä. Ryhmään kuuluminen ja kaverit ovat lapsille tärkeitä. Henkilöstö huolehtii että jokainen pääsee mukaan ja kaikilla on hyvä olla. Jokaisen lapsen ajatuksista ja mielipiteistä otetaan selvää. Näin lapsella on mahdollisuus vaikuttaa omaan arkeensa. Lapsiryhmän toiminnalle asetetaan tavoitteet. Ne perustuvat lasten kiinnostusten kohteisiin, tarpeisiin ja varhaiskasvatussuunnitelmaan. Lapset ja lasten huoltajat otetaan mukaan toiminnan suunnitteluun ja arviointiin heille sopivilla tavoilla. Huoltajalle kerrotaan päivän päätteeksi, mitä lapsi on tehnyt päivän aikana.